Hiihdettiin eilen Kilpisjärveltä tänne Kuohkimajärvelle. Ollaan siis hiihtovaelluksella nyt mutsin kanssa. Meillä olisi tarkoitus kiertää tuolta niinku Peltsalle, sitten sinne niinku, niiden Peltsan lähellä olevien tuntureiden takaa niiden länsipuolelta ja sitten sinne Barraksen suuntaan Kappohyttälle ja sieltä päin sitten tulla takaisin. Nyt on 3. huhtikuuta eli pääsiäisviikko ja täällä on ihan mielettömän mankea sää. Eilen niinku melkein hiki vaan valo tossa kun hiihti, oli niin lämmin auringossa. Eikä yhtään tuullut. Tosi tossa oli aikamoinen kelkkaralli tossa Kilpisjärven jäällä, että siinä mentiin kelkoilla ristiin rastiin ja 2 tahti hais, mutta hyvä, että on meininkiä. Me tosiaan nukuttiin täällä teltassa. Toi tupa oli aika täynnä. Me käytiin aamupala siinä syömässä ja vähän vettä keiteltiin termareihin. Ja nyt tässä makuupussit pakkaa sit telttaläjää ja matka jatkuisi taas. Meillä on nyt tommonen telttapussisysteemi, eli pitäisi varmaan helpottaa vähän asioita, kun ei tarvi kun noin kaaret ottaa puoliksi pois ja taittaa tuohon päälle sitten telttarullalle ja pussiin ja se kulkee tuossa ahkion päällä. Se taisi olla nyt tässä. Kiersin juuri 3 valtakuntaa. Suomi, Ruotsi, Norja. Eihän sitä muuta enää kaipaa. Seurattiin tuommoista kelkkajälkeä, joka vähän kiemurteli täällä, mutta nyt se teki U-käännöksen. Ei kiinnostaisi tonne umpihankeen kyllä lähteä. Mitäs tehdään? Lähdetäänkö tonne jäälle vai? Tonne noin. Siellä voisi olla latu. Tää umpihanki on aika rankka ja kun ei ole ihan varma. Tää on vähän työlämpää tässä umpisessa mennä kelkkan jälkeen. Eipä tuu kylmä. No, nyt löytyy joku jälki. Tää ei kyllä ole kelkkajälki eikä tässä ole ahkiota vetty, mutta joku on hiihtänyt tästä. Sitten kun vielä tuo pulkka suostuisi tulemaan tossa samaa uraa, niin olisi kiva. Käännä. Mulla on eka kertaa naruveto tässä ahkiossa. Se on kyllä tuntunut hyvältä. Siinä on semmonen paksusta kuminauhasta tehty semmonen nykäyksen poistaja jousi. Ei hakkaa tohon lantiolle yhtään. Ja muutenkin tosi helppo operoida sitä, kun ei tarvi riisua mitään valjaita tai aisojen kanssa. Tuolla on Barras ja kyllä tää niinku latu näyttää oikeaan suuntaan menevä. Se Kappohyttä on siitä tonne päin jonkin verran. Seurataan nyt tätä jälkeen, katsotaan mihin tää vie.
Tuli tommonen aika jyrkkä kuru vastaan. Meidän piti lähteä nyt laskeutumaan tänne alas ja kiertää se. Mutta tuolla näkyy menevän kelkkajälki tonne tunturiin, niin me varmaan päästään sitä pitkin nousemaan takaisin. Nyt on taas alamäki. Laskitko mäen? Juu, mä laskin silleen vähän ensin sivuttain ja sitten suoraan. Hankalaahan sekin oli, mutta ehkä vähän turvallisempi. Nyt eväitä ja kahvia. Nyt laitetaan ainakin se on 20 minuutin tauko. Jaksaa jatkaa. Kova homma. Joo, ja tuplana. Aika tiukka nousu oli. Tässä nyt lähti taas jonkinlainen hiihtojälki ja tässä on näköjään ahkiotakin vedetty, niin lähdemme seuraa tätä nyt. Tästä on Linnuntietä 6 kilometriä Kappohyttällä. En tiedä, keretäänkö sinne. Mun ahke on koko aika niinku hilkulle, että se rullaa tosta. Älä rullaa. Stressaavaa. Alkoi tulee lunta ja näkyvyyskin alkaa vähän heiketä tai niinku mitään muotoja ei oikein enää, se vähän vaikeuttaa. Me varmaan katsotaan nyt seuraava tasainen paikka ja lyödään siihen teltta pystyyn. Nyt alkaa keli mennä kyllä aika pahasti tukkoon, niin laskeudutaan vähän matkaa tonne ja siellä oli semmonen vähän tasaisempi paikka. Niin lyö teltta siihen pystyyn. Tää näyttää, että tää jatkuu vielä tämmösenä loivana mäkenä tää reitti. Parempi laittaa hyvän sään aikana leiri pystyyn. Tänne en mä kyllä tiedä, onko enää niin hyväkään sää, mutta ei ollut kaikesta helpoin rasti löytää tasainen telttapaikka tästä viistorinteestä. Mutta löysimme tämmösen semitasaisen ja tampattiin se. Pitää odottaa vähän aikaa, että se kovettuu se lumi. Niin tässähän voi vaikka syödä sillä aikaa. Täällä on jotain nuudelihässäkkää. Lisää vain vesi. On taikapaino. Tää on kyllä ihan hevosen satsi. No niin, haluatko siihen vähän fetaa? Joo, tai maista eka? Että siinähän on aika vahva se mun intialainen kastike. Haluatko testata? Joo, laita vaan. Eikö se aika hyvä? On. Hyvä. Kaikki on niitä. Meillä on tommonen häkämittari tässä näin ton bensakeittimen takia. Se muodostaa vähän häkää, mutta nyt se on pysynyt tuossa 20 tienoilla toi
lukema heti kun tuulee. Eilen oli vähän haastavampi, kun oli ihan tyyni keli, niin täytyy pitää toi ovi kokonaan auki ja siltikin se menee melkein 50. Ihan hyödyllinen laite. Siellä on aika tuulinen päivä tänään, mutta aurinko vähän paistaa. Täällä on teltassa nyt plus 15 tämän mittarin mukaan. Hiihdetään tänään varmaan tuohon Kappohyttälle. Siihen on Linnuntietä 5 kilometriä. Nyt ei ole enää mitään jälkeä mitä seurata, kun toi tuuli on varmaan tuiskuttanut sen jäljen mitä eilen seurattiin niin ihan umpeen, mutta eiköhän me löydetä tosta joku reitti. Kevyt tuuli. No nyt löytyi merkattu kelkkareitti tuolla. Ei sitä kyllä eilen näkynyt. Ehkä nyt on vähän parempi näkyvyys. Ihan me sinne ja kun tuosta tulee tommonen jonkinnäköinen kriikki, niin ehkä toi kelkkareitti menee siitä kohtaa, missä siitä pääsee yli. Löytyi hieno jäätynyt vesiputous. Jouduttiin hylkää toi kelkkaura, kun se lähti niin vahvasti tonne väärään suuntaan, niin kuin alas tonne laaksoon. Ja nyt lähdetään sitten vähän tälleen seikkaille taas. Mutta tuo näkyy nyt kesäreitin merkkejä, niin ne ainakin ohjaa niinku oikeaan suuntaan. Tässä on käykö iso mäki. Ja tässä onkin pieni semmonen jyrkähkö loppunousu tuohon tuvalle. En tiedä pääseeköhän tosta ahkionkaan. Kokeillaan. Niin lähellä savupiippu on tuossa kinoksen takana, mutta tuo vaan jatkaa kaatoilemista.
tultiin eilen illan suussa tähän Kappohyttalle ja katsottiin, että ei täällä ketään ole. Että laitetaan varmaan teltta tuohon pihalle, mutta sitten nähtiinkö, että joku tuli tuosta vessasta ja jäätiin juttelemaan, niin se oli tämmönen suomalaisporukka, joka oli kulkenut tuossa meidän edellä oikeastaan Kilpisjärveltä asti, niin ne oli ollut tässä jo yhden yön. Ja niin näihin Norjan tupiinhan tarvii nämä pitää niinku maksaa etukäteen ja tarvii sitten semmoinen avain lunastaa ja hakea. Mutta me tehtiin semmoinen diili, että me lunastettiin heiltä yksi avain ja maksetaan sitten tämä yöpyminen jälkikäteen, joten jäätiin tähän Norjan mökkiin nyt yöksi. Tää on aika hulppea mökki, että täällä on niinku kaikki ihan viimeisen päälle. On viinilasit ja posliinilautaset ja tossa on jonkinnäköinen pieni kirjastokin tossa mun takana ja Trivial Pursuitia löytyy. Vähän muutettiin suunnitelmaa, eli ei lähdetäkään kiertää niin kuin Peltsaa tuolta länsipuolelta, vaan me ollaan nyt tässä toinenkin yö ja koitetaan tänään päiväretkenä käydä huiputtamassa toi Peltsatunturi. Se on jotain 1460 metriä merenpinnasta muistaakseni. Sää näyttää nyt ihan tommoselta suht kirkkaalta. Vähän oli sumua aamulla, mutta nyt selkenee taas ja pikku pakkanen. Ja mitä tapahtuu? Lähdetään huiputtamaan Peltsa 1400 tai jotain. Tuossa oli tuvalla isä ja poika tuli eilen illalla ja ne lähtee Barrakselle tänään, eli tonne. Tonne huipulle johtaa tommonen niinku harjanne. Se on vissiin ainoa paikka, mistä pääsee järkevästi ylös, mutta siihen on vähän tämmöistä lumilippaa kerääntynyt. En tiedä miten turvallista siinä on sitten kiivetä. Mut nyt alkaa nousu kohti huippua. Täällä Kettu Repolainen. Ensimmäinen eläinhavainto korppien lisäksi. Katsotaan, jos päästäisiin lähemmäksi. Olisiko se lounastauko tässä? Se olisi lounastauko ja ollaan jotain 1300, mitä me ollaan. Miltäs maistuu? Aivan hyvä. Joo. No niin, loppuu luminen. Jatkamme tästä jalkaisin. Tykätään sukset hyvin, ettei lähde tuulen mukaan, jos tulee puhure. Noin.
Kakkaa lumella. Joo. Kakkaa lumella. Huippu on tuolla, mutta sä jäät odottaa tähän, mä kävän sen huipulla, eikö näin? Joo, tai ton isonkin vikasan luokse. Joo. Jes, mutta lähes huipulla. Lähes huipulla, täältä on hyvät näkymät. Joo. Aika jyrkkä tää loppu. Mulla tippuu GoPro tosta rinnettä alas. Saa nähdä löytääkö sitä enää. Ei uskaltanut lähteä hakemaan, siinä oli justiin semmonen kruksipaikka tosi jyrkkä. Täytyy se tulla tosi tarkasti alas. Mut huippu on tossa. Ei oo paljon. Noniin, huippu taitaa olla tuolla 200 metrin päässä, mutta se nyt ei ole oleellisesti korkeammalla kuin tämä. Niin tää saa nyt kelvata. Tästä on hyvät näköalat. Oli niin pitkä alamäki, että alkoi jalkoihin sattumaan. Joo, mutta koko matka tultiin suksilla. Nyt mä otan villapaidan pois. Torstai 6. huhtikuuta. Nyt ollaan lähdössä tästä Kappohyttalta kohti Pältsästugaa ja tossa tuli aika iso porukka eilen illalla myöhään tohon tuvalle. Oli aika hulinata ilta ja aamu tossa, mutta hyvin meni, kaikki mahtui nukkua sisällä ja keli mitä mainioin, -6, pieni tuulenvire. Tänään pitäisi olla helppo hiihtopäivä, 10 kilometriä alamäkeä. Eli kohti
Peltsastuugaa. Ja en tiedä, onko mulla painopiste tuossa ahkiossa vähän väärässä paikassa, kun se tälleen tasaisellakin kaatuu. Rankkaa. Peltsastuugan nyt ja aivan mieletön keli, siis aivan mieletön keli. Ja iskettiin teltta tähän ulos ja maksettiin vähän kruunuja, niin päästiin saunaankin. Oli muuten varmaan hienoin sauna, missä on ollut, ainakin niin kuin maisemiltaan. Ja hiihtopäivä oli kyllä niin kuin hieno, tosi kevyt. Nähtiin myös pulmusia. En ole ikinä ennen nähnyt, eikä ole mutsikaa kuulemma. Nyt en tiedä. Nyt varmaan nautitaan vaan elämästä ja auringosta tässä ja hienoista maisemista. Teltassa on nyt ihan miellyttävä lämpötila ja mä syön tässä nyt meidän lounassafkoja Termarista, kun jäi ne syömättä. Tuossa oli niin kevyt hiihto, mutta tää menee nyt alkupalana ja sen jälkeen on kuulemma kuskusta tulossa. Ja nyt on kyllä elämä helppoa, kun tuossa on puro lähellä, mikä on auki, mistä saa vettä, niin ei tarvitse tuota lumensulatusshowtakaan alkaa tuossa pyörittämään. Niin vois mennä huonomminkin. Sulla on siinä vähän pussukkaa. Mulla on tässä pussukkaa ja hyvä resepti. Kiitos Saara Atulalle ja kiitos upeasta retkiruokakirjasta. Eli niin. Tikkamasalaa. Nyt on kyllä hyvät ruuat ollut tällä retkellä, kun on kaikki mutsi kuivannut itse. Ja tässä on se ongelma, kun näitä on 101 pussukkaa, että milloin on kesäkurpitsa hukassa ja milloin etsitään karrikastiketta, mutta ensiluokkaiset ruuat Saara Atulan resepteillä. Kyllä. Olisiko tossa nyt se varmaan alkupalaksi? Kiitos. Hyviä makuja. Miten ne niinku puhuu tolleen? Että papajo. Miten Riekko sanoo? Käpä. Käpäy.
alkaa yö laskemaan tunturille ja tultiin hakemaan nyt tätä vettä, mitä mainostettiin, ja sitähän tästä saa näköjään saavilla nostamalla, ja sitten varmasti lähdemme pikkuhiljaa nukkumaan. Kirkas taivas on nyt, taitaa olla ekaa kertaa ihan pilvetön tällä reissulla. Niin, ensimmäinen tähti eli planeetta näkyy muuten tuolla. Toivotaan, että rauhallinen yö. Joo. Jos eilen paistoi aurinko ja oli aivan tyyntäinen, tänään sataa räntää ja tuulee. Eli valkeili päivä aika harmaana tai harmaan valkoisena, ja tää on tää Peltsa-Kuohkimajärvi väli. Tää on aika mäkistä, kun tässä mennään tommosen ison tunturin yli. Olisiko 14 kilometriä. Ja no positiivista on, että täällä hanki kantaa täällä tunturissa. Meillä meni lähtö vähän myöhäiseen. Oltiin varmaan viimeiset, jotka lähti tuolta Stugalta. Ja katsotaan nyt, päästäänkö sinne Kuohkimajärvelle asti tänään. Jos ei, niin sitten teltta tonne jonnekin tunturin kylkeen taas. Jotenkin viime yönä, kun katteli tähtiä ja revon tuli siitä teltalla, niin oli aivan kirkas taivas. Ja joku vähän eilen varoitteli, että tänään voisi olla tämmönen räntäkeli, mutta mä olin vähän skeptinen sen suhteen. Tää on onneksi merkitty tää reitti hyvin tollasilla punaisilla X-merkeillä. Eli sit jos näkyvyys menee ihan umpeen, niin aina kyllä tossa varmaan seuraavan reittimerkin näkee. Nyt alkaa vähän näkyvyys kadota. Nyt on vielä tommonen 50 metriä näkee noita kiviä ja merkkejä, mutta sitten on valkoista. Eli niin sanottu valkoinen ulos. Onko jännä? Nousti korkeammalle ja tuuli loppui. Mutta pilvi tuli. Nyt on niin jyrkkä viistorinne, että joutuu sukset heittää tuohon ahkion päälle ja kävelee. Suoraan sinne kiviin. Jaa, kyllä siellä jotain pientä on suksen pohjaankin tarttunut. Mutta pitoa riittää. No niin, se olisi laskua sitten loppumatka. Kyllä sitä on noustu. On sitä noustu, ja nyt sitten laskettelemme tuonne Kuohkimajärvelle päin. Kuulemma aika jyrkkää voi olla, että katsotaan. Niin, laitamme virittelimme tämmösen jarrun tähän ahkioon, elikkä kun tulee jyrkkää alamäki, niin toi menee sinne ahkion alle, ja
Se jarruttaa siellä aika kivasti, ei tuo ahkia pääse sitten työntämään liikaa vauhtia. Ja aika kovan kelin nyt lykkäs. Sataa niinku jäätä Valkasuorassa. No niin, viimeinen lasku. Tää on aika jyrkkä, mutta nyt kokeillaan miten ahkiolla pystyy laskemaan pulkkamäkkeä. No niin, täällä sitä nyt sitten maataan. Laitettiin teltta tähän samaan paikkaan, mihin ekana yönä. Tuolla oli tupa melkein täynnä. Niin ulkomajoitus, mutta ihan hyvä, aika lauha ilma ja siitä toi lumisadekin loppu nyt. Mä paistelen tässä vööneriä ja mä en oo ihan varma mitä ruokaa nyt on tulossa, mutta ilmeisesti jotain hyvää. Ja Sahrami, riisiä ja intialaista kasviketta. Ja jälkiruoksi mämmiä. Ja noita ollaankin pantattu koko reissu. ne on kyllä ollut koko reissu. Joka ilta on ollut silleen, tänään syödään mämmit, mutta ei. Ei viedä takaisin Kilpisjärveen. Ei viedä takaisin, kyllä syö tänään. Mutta viimeinen yö, reissun viimeinen yö ja huomenna sitten paluu Kilpisjärven kylille ja siitä sitten etelään päin. Upea reissu. On ollut kyllä. Ensiluokkainen. Reilusti kastiketta. Täten ilmoitan, että tämä retkikunta on onnistuneesti kiertänyt 3 valtakunnan vaelluksen, huiputtanut Peltsatunturin sekä palannut turvallisesti takas Kilpisjärven jäälle. Aamulla juteltiin tuossa tuvassa, siinä oli mukava porukka. Juteltiin kaiken näköisestä, muun muassa asioiden kuivaamisesta ja opittiin, että on olemassa myös kuivattuja suihkuja, mitä saa ostaa. Kokeilla joskus. Ai reissusta joo. Upea kokemus. Hieno reissu. Vaativakin, mutta hieno.
mitähän tästä olisi tohon kylälle? Varmaan 9 kilsaa jotain sitä luokkaa. Hiihämme sinne ja sitten tämä loppuu tähän. Kiitos, hei.